No niin, hyvää päivää arvon katselijat, ja nyt olisi taas tarkoitus pelata vähän komppia, mutta käydään ensin katsoa. Sain tuossa joku aika sitten lahjoituksen, niin mitä sieltä tuli. No niin, nyt olisi semmonen homma, että ollaan saatu lahjoitus PSN-nimimerkiltä. Mikä se oli? SamtsXD. Toivottavasti meni edes lähelle oikein, mutta siellä tosiaan jotain, en yhtään tiedä mitä siellä on, en ole käynyt vielä kattoo, mutta käydäänpä tästä katselemassa, että mitäs hänellä on antaa. Siitä sitten oikein kovaa korttia kyllä, ai että, mä katsoin alussa vähän väärin, mutta ai että, siinä oli Steve Montagnier, Jonathan Tavesia ja 95 Wonderkaa, kyllä kelpaa, kiitoksia, kiitoksia. Samts XD:lle tästä otetaan oikein mielellään vastaan ja kyllä molemmat tiimiin mahtuu oikein hyvin. Mutta kiitoksia tosiaan hänelle ja ei siinä muuta, jatketaanpa videota sitten. Ja sieltä tuli tosiaan ihan mukavaa settiä, joten siitä päästäänkin suoraan katsomaan tiimiä. Mitä täältä löytyy? Vähän on uudistuksia viime aikoina nyt tullut siellä tosiaan Säkitsistä ja Modanosta 99 kortit päivitetty. Sitten uudistuksena Messieristä 99 kortti kanssa. Sitten Teissi on täällä nelosessa, Karriki tuli setistä tuossa vähän aika sitten. Sitten tuli Forslinki setistä kanssa ja Joseppi tuli komppipakasta tuossa viime viikolla. Muuten taitaa olla aika samanlaista, mitä aikaisemminkin ollaan totuttu näkemään. Mutta ei kai siinä pidemmittä puheitta, kun lähetäänpä matsiin. Vittu, harrastaako tääkin jotain perseedellä tulemista? Ja sieltä, ai että, uuden pakin Josepin lämäri rävähtää suoraan mukavasti yläkulmaan. No mikä siinä nyt on, kun ei kiekko lähde millään? Ei millään! Sieltä se vaan tulee! No. Mutta mä en kyllä ymmärrä näitä perseedellä luistelijoita sitten ollenkaan. No mitä hemmettiä? Varmaan ei lähtenyt laukaus. Ja taas tullaan. Sieltä. Ooo! Ja varmaan vielä hyväksyttiin, vaikka ajeli suoraan maalivahtia päin, mutta kyllä kelpaa, kyllä kelpaa. Sieltä lahjoituspelaaja Teissi heti tosi toimissa tässä ottelussa. Ooo. Ja nyt mennään, nyt mennään. Varmaan kampitti ja se on rankkari. Päästään sitten yksityiskohtaisempaan rankkaritestiin tämän uuden Messierin kanssa. Ei hitto, ei liikahtanut mihinkään. Ja nyt mennään taas. Hitto, taasko sitä rankkaria pitää alkaa vetämään? Näköjään yritetään nyt jotain muuta. Ja sieltä, ai että, kujuttaa nätisti Roenikki. Nytkö tää lopetti pelaamisen? Ei sentään. Ja nyt mennään taas. Ja taasko tulee rankkari. Hitto, tässä ottelussa saa vetää rankkareita enemmän kuin suunnilleen koko vuoden aikana. Mitäs nyt keksittäis? Ja sieltä, hahaha. Tällä kertaa kyseessä 99 Modano. Ja sieltä, ai että. Läpä ujutti mukavasti. Ja tuolla toi Rudel maalissa. Sitten ei mun tietääkseni ihan mikään kaikista paras on niistä, mutta eipä siinä. Eipä tässä paljon sille nyt semmosia helppoja vielä on mennyt. Nytkö tää lopetti sitten pelaamisen?
Näköjään. Katsotaan, josko se vielä palaisi. One eternity later. Kolmas erä. No nyt tää näköjään sit alko kolmannessa erässä pelaamaan. Mulla mä pistin jo facecamin ja muut kiinni tossa, kun ajattelin, että ei se varmaan pelaa nyt loppupeliin, mutta nyt näköjään taas pelataan. No voi hemmetti, nyt se sitten saa 99 keinillä näköjään ylivoimaa maali. Tuo on kyllä vähän vaikea saada fokus tähän peliin takaisin, kun toi lopetti jo pelaamisen, niin sitten vähän niinku, miten se nyt selittää sitten. Perse! Ei sitä noin selitä, mutta selittää niin, että vähän niinku jo luopu tästä pelistä henkisesti. Tai no en mä tiedä voiko niin edes sanoa, mutta tapauksessa vähän jo pisti rennompaa vaihdetta silmään, niin nyt taas pitäisi painaa hikihatussa. Ja sieltä kyllä kuka oli, niin sehän on taas tämä itse Jonathan Tavesi 6-1. Olisiko vielä viimeinen sinetti? Kyllä. Panaarin sieltä ylivoimalla 7-1. Märiniin vartteni siellä. Kylttikin, joka on muuten aika yleinen näissä mun huttipeleissä jossain syystä. Ja sitten lopetti taas pelaamisen viimeiseksi 7 sekunniksi. Se on kyllä mielenkiintoinen jäbä toi vastustaja, tai no en mä tiedä, onko se jäbä mikä tahansa henkilö kuitenkin. Mutta se oli siinä. Tästä nyt tuli tämmönen video. Mä en oikein tiedä, että paljon mä saan tähän matskua nyt, kun toi oli vähän rikkonainen toi peli. Mutta toivottavasti nyt ei jollain tavalla edes tarpeeksi. Nyt ei uutta peliä tähän aloittaa, mutta katsotaan mitä tulee. Ja ei kai siinä. Jos tykkäsit videosta, niin paina toki tykkää nappia. Tilaa kanava. Katsotaanpa muuten mikä sijoitus tässä nyt näin alkuun tulee. 2041, no siitä pitää sitten lähteä vielä parantamaan, kun tuossa jonkunen päivä on aikaa. Mutta joo, me ei siinä muuta. Jos tykkäsit videosta, niin paina toki tykkää nappia. Tilaa kanava. Nähkää me ensi videossa. Se on moro.